Liike on ollut minulle aina lääkettä. Luonnollinen ammattivalinta oli siksi fysioterapia. Siinä saa liikkeen kautta auttaa myös toisia. Antoisampaa työtä en olisi voinut keksiä. Hei, jatka siitä mahalle. Vahva oikeudenmukaisuuden tarve johti minut myös luottamustoimiin. Nyt toimin tehyläisenä pääluottamusmiehenä. Pääluottamusmiehenä olen palveluammatissa ja viestinviejänä moneen suuntaan. Työssäni joudun usein käsittelemään asioita ongelmien kautta. Nautin työstäni, sillä koen, että tehtäväni on edelleen olla heikomman puolella, puolustaa, tukea ja auttaa. Olen Lennu Ylänevä. Olen mukana järjestämässä nenäpäivää työpaikallani sairaalassa. Näin minulla on mahdollisuus auttaa maailman köyhimmissä oloissa eläviä lapsia ja heidän perheitään ja samalla tuoda iloa sairaalan arkeen.